Tässä on suppilovahveroita. Tässä on litra suppilovahveroita ollut, jotka on esipaistettu, kun mä oon pistänyt pakkaseen. Eli siitä on silloin otettu ne enimmät nesteet pois. Tai mä oon mitannut sitten sillä, että mä oon laittanut 130 grammaa 150 grammaa niin pakastepusseihin näitä. Niin tää on nyt valunut tässä vähäsen. Täällä on pikkusen tätä lientä niin mä laitan tän tuohon riisinkeittoveteen sitten kanssa. Täällä on ihan hyvän makusta lientä sitten. Ja nää pikkusen, mä pilkon vähän näitä. Mäpäs otan täältä tommosen toisenlaisen. Tähän näin. Nämä on tämmösiä aika isoja, niin mä pienin näitä. Ja sitten vielä pannulla sipulien kanssa paistan näitä sitten vielä. Noin. Ja sienet tosiaan, niin niistähän on ne enimmät nestet jo silloin ennen kuin on laittanut pakasteeseen, niin ottanut pois. Ja nyt mä siivillä läpi vielä niitä puristelin, kun ne oli sulanut. Niin tässä nyt voissa paistelen näitä. Pehmitetään vähän sipulia ja yhdistetään kohta ja vähän maustetaan. Ja sitten lisätään tonne riisiin, jäähtyneeseen riisiin, jonka keitin myös jo. Ja siinä nyt muutaman minuutin paistua. Lisään vähän öljyä tänne. Siellä oli jo voita, mutta pikkusen öljyä. Sitten lisään sinne Provencen yrttejä. Timjami on loppunut, niin sitten käytetään mitä on. Tässä on timjamia, rosmariinia, oreganoa, kynteliä ja salviaa. Erinomaista kasvisten
lihankalaan broilerin mausteena. Ja maustaa myös hienosti salaatin kastikkeet. Niin minä nyt laitan sitä tänne. Varmaan meni sinne puoli teelusikallista. Itse asiassa mä en laita nyt vielä suolaa tuohon, kun tuossa riisinkeitinveessä on lihaliemikuutio. Sitten puoli teelusikallista laitetaan mustapippuria. Laitetaan suolaa vasta sitten, kun on lisätty se riisi. Ihana tuoksu tulee. Ei tässä ole mennyt kuin muutama minuutti, niin tää on valmista, kun ei noita tarvii ruskistaa ihan kokonaan noita sipuleita. Sitten mä otan livin pois päältä. Mä lisään tähän näin nyt sitten, niin mulla on tässä tää riisi. Puoli desiä riisiä vaan oli siinä, niin tämmönen määrä tuli. Pitäisikö mun se... No tässä on puoli desiä keitettyä riisiä. Tässä on ehkä 1,5 desiä keitettynä. Mä laitan kaikki. Ja puuroriisiä nimenomaan. Mä maistan. Pitää olla suolaa lisää. Laitetaan puoli teelusikallista suolaa. Nyt on hyvä. Ei tarvii muuta. Otetaan, että se jäähtyy. Otetaan noi voitaikina-levyt tuohon sulamaan ja täytetään. No niin, mun olisi kannattanut siitä paistinpannusta kaataa tähän, missä nämä riisit oli, mutta mä siis vaihoin, koska tässä on paljon parempi sitten sekoittaa. Mä laitan tänne nyt yhden kananmunan. Kananmuna sinne. Ja sitten mä laitan sille juustoraastetta. Mulla on tämmöstä Emmental juustoraastetta, niin mä jätän osan tohon päälle ja mä laitan tänne desin verran tätä. Loput mä laitan, ripottelen sitten. Mä laitan desin tätä Emmental juustoraastetta. Loppuut mä laitan sitten tohon nojen pasteijoiden päälle. Mä päätinkin tehdä näin ja käyttää ton raasteen lopun pois. No niin, se jää hetkeksi aikaa odottamaan. Laitetaan täältä sitten, otetaan lusikka. Ja nyt sitten kuulkaas. Tää on hauska homma. Mä löysin tämmösen laitteen Kirpputorilta ja mä oon tällä tehnyt ennen joulua pasteijoita. Siis tällä tuli niin nättiä pasteijoita. Tämmönen. 30 senttiä maksu. Mä tykkään kaikissa tämmöstä, niin mä ajattelen, että tää on kivaa lapsen kanssa tehdä. Niin mutta siis tää on aivan loistava koti. Mutta oon tehnyt perinteiselläkin, eli noita kolmioita, mutta nyt mä haluan
haluan näyttää teille tämän. Ja mulla on tämmönen pikkunen kaulin tähän hommaan. Eli mä vähän kaulitsen niin isommaksi tätä sulanutta lehtitaikinaa sillä, että se on taas sentin verran suurin piirtein joka suunnassa isompi. No niin. Sitten mä otan vaan ihan tällä puukolla tästä nyt halkasen nämä. Taikinapyöräkin olisi ihan hyvä, mutta puukollakin onnistuu hyvin. No niin. Eli tämmöisellä laitetaan. Nostetaan tästä taikina tähän. Pistetään lusikallinen täytettä. Ja jos haluaa, niin näitä reunoja voisi vähän kastella. Mä otan vettä lasiin ihan ja sormella tosta noin, niin pyyhkäse vähän pikkusen vettä tonne, niin pysyy paremmin kiinni. Sitten tästä vaan kiinni. Noin. Ja auki. Reunat lähti irti. Ja täällä on näin nätti vasteja. Eli pitää olla sillä reilusti iso. Näin. Lusikallinen täytettä. Vähän enemmän. Näin. Tässä näkyy näiden hampaiden jäljet tossa. Niin mä laitan sinne vähän sormella vettä. Mun mielestä tää on aika kätevä. Sitten kiinni. Noin. Pikkusen tuolta reunasta puristan. Niin se irtoaa. Näin hyvin. Ja tadaa! Osa tortuista on tehty, ne on tuolla toisella pellillä jo, mutta sitten vielä semmoisen, että tämä olisi kätevämpi semmoiseen, että on ihan kokonainen niin kuin taikinalevy. Että silloin sitä ei tarvii niin kuin kaulita isommaksi näitä. Ja ne ei kerkeä niin kuin sulaa, niin kuin nytkin tämä on sulanut vähän pitempään tästä, että mä oon saanut sen kaulita. Niin kun tämä on täältä toiselta puolelta niin aika terävä tämä, niin tällä voisi niin kuin siitä suoraan siitä taikinalevystä sitten, niin painailla vaan ihan, laittaa tämä muotti tänne ja painaa tällä sitten, stanssata siitä niin kuin ihan näin, niin pois suoraan, niin näin. Eli stanssataan tästä suoraan nyt oikein kokoiset. Ja sitten laitetaan tälle puolelle. Näin. Ja näistä ylimääräisistä niin mä teen semmosia tikkuja, juustoisia tikkuja. Mä näytän sen sitten vielä.
Tää on aika näppärä. Tulee sellainen nättejä. Kaikkein parempi olisi ostaa levy. Mä kyllä ostan joku päivä levyyn ja teen sitten levystä niitä, niin varmasti tulee nopeasti. Tosi kauniita. Se on kyllä parempi, että se leikkaa valmiiksi tällainen näin. Niin. Tää just riitti näihin. Sitten vielä yksi. 8 levyä. Eli 16 tämmöistä pasteijaa tuli tästä määrästä tätä täytettä. Niihin ensimmäisiin laitoin vähän liikaa. Ei kannata laittaa niin paljon. Kahdeksan levyä, niin kun 2 tulee yhdestä, niin 16 tuli näitä. Näin. Sitten ripotellaan juustorastetta pikkusen päälle. Tää juustoraste on tosi kiva. Just, riittääkö kaikki? Ainakin tuli hyvin kaikki tähteet taas käytettyä. Sinne vaan. Sitten laitetaan uuniin 225 astetta ja 15-18 minuuttia. Katsotaan sitten. Mulla on uusi uuni, niin tämän kanssa taas menee vähän aikaa opettelua. Sain ennen joulua uuden uunihellan. On mukava taas tehdä ruokia. Laitetaan uuniin. Sinne meni uuniin. Joo, eli 15 minuuttia oli uunin keskitasolla ja ne on nyt kypsiä. Katsotaan tuolta. On hyvän näköistä. Ai että kun ihanan muotoisia tämmöisiä pullukoita tuli niistä. Sillä muotilla. Nam nam. Sitten laitetaan ne tikut uuniin. Tästä mä vaan tällain. Mä laitoin tähän nyt ruisjauhoa. Ihan vähäsen tähän alustalle. Niin. Ja voi sormissakin pyörittää näin. Ja sitten pikkusen tonne pyöritellään.
niin saadaan tämmöisiä tikkuja. Kannattaa laittaa ensin käteen ja tällainen pyörittää, niin sai kaikkein kätevimmin. Näin. Ja vielä on yksi. Taas vähän jauhoja käteen. Ja olisi tullut muuten liian pitkä video, mutta siis tästä tuli todella hyvä. Mä olin ihan älyttömän yllättynyt. Näistä tuli rapeita. Tuossa lopussa, kun mä laitan vielä pinnalle juustoa, niin se sopii erittäin hyvin tähän. Näistä tuli todella hyviä. Olin kyllä tosi tyytyväinen. Näin. Sitten mä pyörittelen ne semmosessa tällaisessa raasteessa. Grana Padano juustoraaste. Ja laitetaan pellille. En laita kananmunaa. Tää on niin tämmöistä kosteita ja hienojakoista, että mä uskoisin, että tää onnistuu näin. Tää on vähän samantyyppistä kuin parmesanjuusto. Näin. Tikkujahan voi tehdä suoraan tuosta lehtitaikinan levystä. Parin sentin siivuja, kun leikkaa taikinapyörällä ja sitten kierittelee. Niitähän on paljon tehty. Mutta tämä nyt mä teen näistä jämistä. Kun se on jo tommonen mytty, niin en viittinyt sitä ruveta enää kaulitsemaan uudestaan. Ja kun en tiedä, miten se sitten käyttäytyy, niin tämähän on ihan kätevä tehdä tämmöiset makupalat. Ihana tuoksu. Ja uunissa 225 astetta. Ja varmaan menee se 12 minuuttia ehkä. Voi olla pitempikin aika. Katsotaan sitten. Näin. Tää on vähän iso tää yksi. Tehdään siitä vähän pitempi. Tuoksu on mahtava. Näin. Semmoset tuli. Näistä suppilovahvero riisipasteijoista tuli aivan mielettömän hyvä makuisia. Ja samoin nämä juustoiset tikut onnistu. Niistä tuli tosi hyviä. Aivan mahtavaa naposteltavaa. Eli nuo tikut oli ihana rapeita. Ne oli just semmoisia rapsahtavia ja siihenhän voisi laittaa jopa, jos haluaa, niin lisää vaikka suolaa, karkeata suolaa juuston kanssa sinne uuniin. Eli kaikki taikina tuli käytettyä, ei mennyt mitään hukkaan. Oli ihan hyvä idea tehdä niistä ylimääräisistä taikinanpaloista, kun niistä tuli semmoisia möykkyjä, niin tommoset tangot. Sitten
toi pasteja, niin se oli ihanan makuusta. Siinä oli just sopivat mausteet. Todella mehevä. Rapea päältä ja mehevä sisältä. Aivan mahtavan makuusta. Suosittelen tekemään. Tuli mun mielestä kyllä täydellistä. Ja reseptin aineksethan löytyy sitten täältä videon kuvausosiosta. Otsikko alta, kun painat, niin sinne avautuu se resepti. Peukuta, jos tykkäsit. Ja jos et ole tilannut kanavaa vielä, niin tilaa kanava. Moikka!